No niin, nyt ollaan sitten näissä AV-blokeissa. Eli nämä AV-blokit, eli eteiskammiokatkokset, niin niitä on useammanlaisia. Eli on ensinnäkin ensimmäisen, toisen ja kolmannen asteen blokit, ja sitten toisen asteen blokkeja on tämä Mopits 1 ja Mopits 2. Ja ensimmäisen asteen AV-blokki on tämmöinen hyvin tavanomainen, ei mitenkään vakava asia, että harvoin tulee mitään lisätutkimuksia. Eli siinä vaan PQ-aika on niin kuin pidentynyt, se on hiukan normaalia pidempi. Ja sitten näitä toisen asteen AV-blokkeja, niitä oli nämä kahdenlaiset, eli Mopits 1 ja Mopits 2. Ja Mopits 1 tämä PQ-aika ottaa ja pitenee koko ajan, ja sitten jossain vaiheessa se P-aalto jättää niin kuin johtumatta, eli sitä QRS-kompleksia ei tule. Eli se pitenee, ja sitten sitä kompleksia ei tule, ja sitten taas rytmi palaa normaaliksi ja alkaa uudestaan, eli pitenee ja ei johdu. Ja Mopits 2 taas sitten, siinä ei ole tällaista pidentymistä, vaan siinä ei kaikki P-aallot ei välttämättä johdu. Eli välillä voi tulla niin kuin tavallaan yksittäisiä P-aaltoja ja ne ei niin kuin johdu ollenkaan, ei tule sitä QRS-kompleksia. Ja se Mopits 2 ei ole hirveän hyvä juttu, koska se yleensä johtaa sitten totaaliblokkiin. Ja totaaliblokissa taas sitten siinä on sellainen, että sinne niin kuin P-aallon jälkeen ei tule QRS-kompleksia. Eli silloin sydämen niin kuin etenee ja kammio lyö ihan omaa tahtia. Että tulee P-aalto ja tulee QRS-kompleksia, mutta niin kuin QRS-kompleksi ei seuraa P-aaltoa. Eli etenee ja kammio lyö omaa tahtia. Ja se ei todellakaan ole hirveän hyvä juttu. Näitä kaikista muista seuraa niin kuin lisätutkimukset, paitsi tuosta pidentyneestä PQ-ajasta, eli sitä ensimmäisen asteen AV-blokista. Että sitä harvoin tutkitaan enempää. Ihan siis riippuu kyllä lääkäristä, mutta harvemmin.